Terve. Joo. Vähän pitäisi semmoista pientä huoltomatkavalmistelua yrittää tehdä. Tämä välillä. Tai silloin tällöin tämä keksintö tekee aina sen, että se sammuva tupsahtaa. Varsinkin tankkauksen jälkeen. Niin. Siellä vissiin vähän tuota. Nyt ei näy juurikaan. Juurikaan, mutta tuota. Hei helvetissä, siinä on tuommoista nuormaa tullut tuonne tankin pohjaan. Mutta siellä kuitenkin vähän on semmoista roskaa ja paskaa ja mitä kaikkea liekkeä on sinne eksynä. Niin nyt kokeilen, että mä tyhjennän tuon tankin ihan pumpulla ja katson, että tulisiko sen mukana siltä jotakin pois. Ja. Sitten katson, että saako ne suodatettua sitten uudestaan tuosta polttoaineesta ja pois ja kaavettua takaisin tankkiin. Mutta kokeillaan, mitä tästä tullaan. No niin. Nythän meillä on periaatteessa siinä laitteisto kiinni. Imulet kun menee tankkiin. Joka on pohjassa. Se menee pumpulle. Pumpulta lähtee poistoputki kannuun. Plussa on plussa johossa, miinus on miinus johossa. Töpseli on kiinni. Töpseli on seinässä. Eli nyt kun myö surrautetaan tuosta, niin pumpun pitäisi lähteä hörisemään. No näinhän se teki. Eikö jaksa imeä? Itikka perkele. Tuotaisi vähän lisää tehoja. No nyt. Tai sitten ei. No nyt meni. No, annetaanpa sen hetki siinä valua jo. Jos ei tuota meinaa jaksaa, niin laitetaan vielä lisää enemmän virtaa tuolle pumpulle. Vähän tuo on ollut liruvaa. Jaha. Tankki alkaa olla suht tyhjä. Vielä siellä pohjalla on hiukan. Aika puhtaan näköistä tuo oli, mitä letkusta seuraili. Mutta mutta varmaan nuo jäljet tullut, kun on tuota polttoaineen määrää katsottu välillä kepillä. Niin varmaan siitä tullut nuo jäljet.
Siitäpähän niitä on sinne mennyt niitä roskiakin. Mutta tutkitaan tilannetta kohta, kun sulla on tarpeeksi aineita pois. No jotakin löytyy ainakin. Tuommoinen irtosihti oli tuolla, on tuolla tankissa. Perkele, kun on jostain semmoista vaijerin juttua, millä sen saisi lipistettyä sieltä pois. Perkele. Joo. Semmonen sihti sieltä löytyy. Mikä lienee? No, ehkä se selviää. Miltäs täällä muuten näyttääpi? Pikkusen on vielä pohjilla. Taitaapi ruveta olemaan aika tyhjä. Joo. Ei kai siinä, pitää kohta vähän katsella tuota polttoainetta, että minkä kuntosta se on ja että onko siellä miten paljon roskaa. Se voi olla, että ne on jo tuosta männy sitten tuota läpi. Suvopolttoainesuodattimet siihen vaihdetaan nyt tänä syksynä, niin täytyy pitu katselle. No eipä tuolla kyllä mitään ylimääräistä oikein ollut. Mutta kun hakkee tratiinia, laittaa takaisin. Ei ole vanhuskappale iltuna pihalla, vaikka se siinä on ollutkin. Missä on tratti missä? No perkele, tuolla. Kyllä parempikin, missä on tuo siisti paikallaan. No, ollut siitä nyt se hyöty tuosta hommasta, että tuo irtosihti, mikä tuolla tankissa pyörii, niin se suotiin pois. Joo. Eipähän siinä, kun minä lirvautan ton polttoaineen takaisin tuon. Paikka.
Täytyy varmaan tuota, sitten kun remontista tulloo, niin tehdä tälle reaktorille historiaa ja käydä ihan huoltoasemalla sitä tankkaa. Siis tää ei oo tehty varmasti ikinä. Ei ainakaan 50 vuoteen. Tai nyt ihan tarkkaan tiedä minä vuonna tää meille tuli, mutta... Mutta. Kuitenkin niin ei nyt ihan oo kyllä hetkeen, niin ei oo huoltoasemalla tätä vehettä tankattu. Että kyllä kannulla on tankattu viimeiset 10 vuodet. Joo. Ja sinne varmaan pikkasen tuo kannulakki ennen remonttiin lähtövä. Sääli kun ei oo tuota talviaineita vielä pumpussa. Olisi ollut hyvä tankata talviaineella se. Se täyteen nyt sitten, kun jos sitä ihan asemalla käy tankkoomassa. Joo. Periaatteessahan se pitäisi lähteä ihan käyntiinkin, kun vaikka tankki oli tyhjä, mutta sehän ei periaatteessa ole saanut ilmoja itseensä veettyä. Sehän toki selviää, kun tehtään koje. Päävirrat päällä, sammutin. Vapaa. Perkele, siellä on avaimia. Helvetti. Tää käy hakemassa avaimet hetki. No niin. Tuo pois. Tuota meidän pitäisi vähän askarrella siihen kanssa jossain vaiheessa. Askarrella. Tehtäänpäs koje. Sehän lähti niinku pitkään. Joo. Annapa sen nyt hetken käydä jyrskyttää siinä. Ja. Kerätä nuo tavarat. Ajetaanpa pienpätteen. Sekoittuukohan tuolla tankissa tuo aine. Nähdään, että ottiko se nokkiinsa tuosta hommasta. Oikeastaan ne pesaasta tuon lasin poistu nyt samalla, kun sen kerran liikkeelle hajoja on tuota sadevettä tuossa.
aion tehdä sellaisen. No niin. Täytyy se sitten kun menee sinne remonttiin, niin käyttää hallilla, pestä painepesurilla ja kuumalla veillä sen. Mutta onpahan nyt lasit vähän huueltu, niin näkee vähän paremmin ajaa. Koko kesän pölyt siinä. Niin. Joo, jos ruppaisi seuraavaksi vaikka kahvin keittää. Joopa joo. Kirkolle. Tää on tästä keväisen hallilla viemässä nuo hallintavarat pois ja siitä pieksemäänkin ja linjurilla sitten takaisin. Vähän aikaa pitkällä tossa sohvalla. Perkele, miten rupes kehtuuttamaan lähtee yhtään mihinkään tuossa sen jälkeen.
Joo. Pakko se vaan oli lähtiä. Semmosta se tälle päivään. Joo. Pieksämällä jälleen. Kävin tuossa Valtasella päiväkahvilla tai oikeastaan limpparin join. Katsotaanpas tuo. Esteetyn luonnonpuisto tuossa. En nyt lähde kyllä sinne kävelemään, mutta olen kyllä käynyt tuon kävelemässä. Voin kyllä suositella, se on ihan kivaa paikka. Se tuolta lähtee ja se kiertää vähän tuota Lampea tuolla ja sitten tuolla oli Laavu, näkyy jo vähän huonosti tosi, mutta tuolla kuitenkin on Laavu. Ja pitkospuut menee niin kuin koko matkan, että on erittäin helppo kulkunen vaikka huonommillekin jalolle tai vaikka pyörätuolilla pääsee, että on todella niin kuin mukava paikka ja se on kaunis tuommoinen kaunis alue tuossa. Puhelin niin soi. Vastataanpa siihen. Vähän puhelu katkas tuota äskestä kertomista, mutta tuota kuitenkin asia siinä varmaan nyt selväksi tuli. Eli mitähän tuo nyt olisi Pieksämältä semmonen kymmenkunta kilometriä Jyväskylään päin, niin on tuo Valtasen luonnonpuisto. Joo, vähän katkas tuon puhelun tuota kertomista, mutta asia nyt varmaan selväksi tuli. Semmoinen kymmenkunta kilometriä Pieksämältä Jyväskylään päin on tuo luonnonpuisto ja siitä vielä pikkusen eteenpäin, niin on Valtasen lohikalastus ja kahvila, että se on oikein hyvä kahvila siinä kanssa. Vielä on auki ennen kuin talvikunille mennee. Nuorajärvelle käännytään siitä. Asemalle ottelemaan lähtövä.
Se olisi tuossa työpäivä taputeltu. Jotain kotipuhasteluja pitäisi vissiin tehdä. Jatkuu sitten huomenna tuossa. Eipä siinä. Palataan.